Radio Sin City on taas tällä kertaa Orivedellä ja nyt mulla on oikein ilo ja kunnia niin saada Kamin vieraaksi, joka on ollut Jukola Psykosisin järjestäjäporukassa. Että tervetuloa. Kiitoksia. Hei, kerro mulle vähän Jukola Psykosisin synnystä, että miten tää lähti nyt liikenteeseen? Siis ihan mun oma pähkähullu ideani. Elikkä mä oon joskus pienenä ollut tuolla keskellä mettää ja vähempi mettässä niin tällaisissa lato-tyyppisissä rockabilly- ja psychobilly-kekkereissä. Ja, sitten mä ajattelin, kun itse soittaa bändissä ja vähän haluaisin semmoista keikan tynkää itselle ja sitten taas tarjota muille genren bändeille kanssa keikkaa, niin sitten mä ajattelin, että hitto, että pitäisikö järjestää bileet jonnekin synkkään metsikköön. Ja siitä se lähti hullu ajatus, että ei sen kummempaa. Okei, ja hei, ketä muita, niin te olette aika lailla tyttöporukassa tehneet tänne. Niin kerro muita, ketä on mukana. No, siinä ei oikeastaan sillä lailla mukana muita kuin minä, että mä oon sitten avuksi pyytänyt mulle tärkeitä ihmisiä ja ystäviä, mitkä on talkohengessä tullut jeesaamaan. Ja tosi kiva, että on tullut, koska yksin niin tuommoinen järjestäminen ja sitten kun ei ole sidosryhmiä eikä tunne kaikenlaisia ihmisiä, niin ei tiedä mistä lähtisi kysymään, niin sitten mä oon niiden kautta saanut apua jeesiä ja tosi paljon niin työt vähentynyt ja asiat on toiminut ja nyt saadaan ainakin jonkunlaiset bileet sitten käyntiin. Niin. Sitten niin yleisökysymyksenä tuli tommonen, että kelle te oikeasti tarkoitettu? Siis se on tarkoitettu kaikille, että mun mielestä se on ihanaa, että jos on semmoinen ennakkoluuloton ihminen ja kuitenkin uusista asioista innostunut ja haluaa tietää. Ja sitten multa on paljon kysytty, kun on kertonut bändistä tai joku on kuullut, että on bändissä, että minkälaista musiikkia se on, että psychobilly. No, että mitä se on? Horrorpunkia? No, mitä se on? Niin, no, onko se jotain hillbillyä, tänkää rockabillyä? Niin on se sitäkin, mutta kun ei se ole. Niin sitten mä ajattelin, että kun se on kaikille avoin, vähän niin kuin rock'n'rollista, rockabilista, hillbillystä, ihan mistä tahansa kiinnostuneille ihmisille, mitkä sitten sen kentän ympärillä autoharrastajat, mobilistit, moottoripyöräharrastajat, vähänkin niin kuin sen musiikkityylin tai semmoisen niin kuin omaa jotenkin itselleen voi tulla kattoo. Ja sitten justiin Suomessa on niin makeita bändejä, tosi hyviä psychobilly-bändejä, niin sitten niin kuin näkee, että vau, että tämähän on oikeasti musiikki eikä mitään kauheata punkkipaatosta, missä siinäkään ei ole mitään vikaa, mutta vähän suuremman niin yleisesti ihmiset sitten tutustuisi genreen. Okei. Sitten hei, illan bändeistä sen verran, että kerro niistä vähän, mitä siellä esiintyy ja mitä tapahtuu. Joo, eli päivällä soittaa ulkona, jos ei saada niin ulkona, mutta sisällä niin soittaa tämmöinen Change Our Charlies, eli se koostuu suomalaisista muusikoista sillä, että ne on vaikuttanut psychobilly-bändeissä niin nykyisissä ja niin kokoonpanoissa, mitkä ovat välttämättä aktiivisia ollut nyt, niin ne soittaa siinä päivällä ja se on sellaista old school psychobillyä ja kannattaa tulla siis kuuntelemaan sitä. Joo. Se on todella hyvä. Ja sitten illalla on Bullet Biters ja Basement Dolls ja Nightmares. Ja noissa on sun bändi Joo. sitten. Joo. Niin, sitten ihan viimeiseksi niin, Jukola Psykosis, miksi kannattaa tulla? Siellä on aina ton sortin kekkereissä ihmisillä hauskaa. Eli kaikki tulee toimeen, kaikki on viihtynyt. Se on hullun hauskaa hulluttelua, missä ei kenenkään tarvitse hävetä mitään tai esittää mitään muuta mitä on. Ja mä toivon, että nämä bileet tulee olemaan samanlaiset, että ihan pelkkää hulluttelua. Joo, eli aika hyvä myynti. Radio Sin City tahtoo kiittää Kamia. Kiitoksia.